aika tiukka. Bayernin edessä ei kyllä se ei olisi. Ota vaihe pois päältä! Anna olla vapaalla vaan. Tähän on vaan. Viisivaihteisto ei kestä sitä. Ja sit se, että Bayerilla kun vetää, niin sen Bayerin kohdistuu isompi voima kuin niinku toisinaan, mitä se kestää. Se on niinku kaikista vaarallisinta, kun Bayerilla vetää.